Joo, sehän on ilta. Ilta ja lähettepä pyykit hakemaan. Pyykit koneesta. Nyt se pitää se video. Video poistu sieltä. Missä se tyttö näkyy. Tytöltä oli kyllä lupaa siihen video ja olihan mulla siltä tytöltä lupaa siihen video, mutta nyt se on tullutkin tosi ajatuksia. Silloin jos henkilö näkyy ja se sitten itse haluaa, niin se on pakko poistua, mutta se johtuu sitten siitä, että ei se johdu sitä itse tytöstä, vaan se johtuu niinku ulkopuolisesta paineesta. Ja onhan se niinku aikaisemminkin nähty, että jos Facebookiin on laitettu jotain fanikuvia tai jotta, niin ulkopuolinen paine sitten niin aiheuttaa sekin, että se haluaa se henkilö lopulta, että se kuvaa poistetaan, koska joku muu haluaa. Koska siltä takana löytyy aina henkilöitä, jotka paineistaa niin paljon. Vittuilla tai muuten paineistaa. Se henkilö sitten kokee, että joo, että nyt se on parempi poistaa. Mutta tähänkin oli lupaa, mutta kyllä minä nyt vähän oonastelin, että siinä tulloo sitten tuossa nää, että sieltä joudutaan poistamaan siinä vaiheessa sitten, kun se alakkaa se räkytys. Räkytys sille tytölle, niin... Yksinkertaisesti, niin kysehän on nyt siitä, että tämä on Iisalmi tuossa. Tämä on niin vitun pien kylää just, että... Tämä on... Minä en osaa selittää sitä, mutta löytyy aina se katkera ihmisporukka takkoon. Ja joillekin ihmisille se aiheuttaa vaan sitä sorroa niin paljon sinne persereikkään. Tämä minun touhu, mitä minä tiedän. Että koska jos Iisalmessa asuu, niin tiellähän ei saisi tehdä mitään. Ei kerrassa mitään. Että silloin jos ihminen tekee tiellä jotta, ja se on pikkusenkaan näkyvillä, niin voi Herra Jumala sitä kuule sitä muusutuksen mielelle. Silloinkin, kun mulla on se oma yritys, niin sama homma. Sama mussutus oli silloin niin. Ja se on aina se sama porukka. Se koostuu tietystä semmosesta saatana runkkuringistä, nuorista aikuisista. Ja suut käy kuin papupadat vittu pälissä ja kuule selän takana, mutta sitten tullaan niinku siihen mielenkiintoisen pointtiin. Sitten kun ollaan näin niinku nuemat vastakkain, sitten ollaan mielinkieli. Ja nythän minä tiedän jo paljon ihmisiä, ketkä puhuu. Ja minä olen huomannut, että sitten kun me ollaan tuolla, niin nähdään ne on nuemat vastakkain, sitten ne taputtelevat minua selkeä. On se vitu hyvä. Tätä on vitu hyvä, kun sä teet tätä videota ja vittu hyvää ja Mutta sitten kun sinä kiertät selän, niin sitten se alkaa. Joo, mutta huomenna on sitten varmaan sitä radiota ja siinä 6-7 aikaa illalla sillä välillä niin alkaa sitten lähetys ja näin.